Joensuu ja Marjala. Salpa-asema Marjalan linnoitteet. Osa Suomen kaikkien aikojen suurinta rakennuskohdetta Salpa-linjaa. Joo. Suomenlahdelta Salla ja sieltä kenttälinnoitettuna Jäämerelle. Pikaan silmäys paikkaan. Eli on todella hyvä käpellä. Tässä on tämmönen ampumasuoja. Siinä on ollut joskus tykkikin tuossa, ei ole nyt paikallaan. Aha. Siellä on näitä jänniä teräskypäriä. Tässä on kanttiini. Ei ole sekään nyt auki. Siellä on vähän Marjalan kaunista kaupungin osaa tuolla taustalla. Täällä on näitä varoitusalueita veteraanipuiston käyttäjille. Joo. Pitää vähän katella minne astuu.